Tänne ollaan tultu tänään tänne oven lahelle. Ilma on keväinen ja hieno ilma. Kalakin tuntuu olevan on pieniä ja isoja. Ei vielä. Ei kannata tehdä sinne matalaan, mitä voi olla liian matala. Vai kiihuusut? Ei voi tasata poikia, ihan paha olla, jos mä heitin. Tule tänne onkimaan, tällä isän ongella aletaan. Joo, mä tuun. Mä otan mun oman penkin. Joo, niin siellä pitää ollakin. Mitä on? Hyvä tämä. Tämä niin kuin. Ihan kaikki on hyvin. Nyt on iso. Mitä hän sanoo? Tulee tähän kalaa paljon. Joo, hän sanoo, kun on lapsia mukana, hän neuvoo. Mutta jos olisi aikuisia, niin, vaan, niin hän ei neuvo. Ihan ystävänä. Mitä tämä miksi tuli kaksi tänne? Joo, niissä on kaksi. Voi laittaa tämän niin kuin. Ihan vaan sinne vaan. Ei mitään selityksiä, kun laitetaan onkin jäljellä. Nimeä? Joo, laitetaan siihen. Tuonne laitetaan koukku. Tuonne. Ui, mä sain kalana! Hyvää Aleksanteri! Hyvää poikaa! Kyllä sitten heti vaan rupesi nostamaan. Okei. Mun ensin mä nyt sun pitää palaa. Opetella itse. Itse sitten. Älä äiti tänne. Tuot, onko sinne syötti? Tuot tänne. Mihin sinä menet? Onko? Mene. Toinen kala. Hyvä.
Hyvä. Nyt otat kansineet pois kädestä ja päästät itse sen opettelet päästä. Mä menen onkimaan. Ethän sinä saa, jos sinä et ongi, hyvä poika. Minä onkina en saa. Joo. No niin, isä voi puhua vähän, mutta minä en tiedä, onko tämä toimii. Minä en näin. No, tämä on tämä perhe kalastusta. Ollaan täällä Ovenlahdella. Isan Finland Family. Mä oon jo saanut 2 kalaa myös. Ja muutama ahvenin lintti on tullut jo. Vähän parempaa syödä. Mitä se vettä on? Leipää Leokin on. Ja tuolla sai huonon kengän niin kuin sitten jaa vai laada tänne sen jaa vai leo jaa vai me suon on nung lau yu thang pun me suon ni pen pasan si bun lyang na sa kyu si pen on me nyaya nung pasan dati ite irti. Hyvä Aleksanteri. Luuk säädöi paa 3 tuolta. Minä en tuo pitään, kun kaikki aina on. Mitä on voinut viulaa loppuksikin. Mitä on voinut kaitaa tänne. Niitä on tavallaan niin kuin meidän äämmätä. Kun tuntuu on kala, voi sanoa minulle ja minä antaa suolaa ja katsoa. Joo. Onko tuo iso päällä? Joo, minä kiinni kotta. 3. nyky! No hyvä. Pojalla tuntuu kalaa syövä hyvin. Onko kalaa vielä? Eikö se irto? No, rauhassa vaan. Ei ollutkaan 30 nykyä. Hieno ilma, kaunis ilma. Hon vaa. Joo, hon Leo. Ei iti, on mitä. Miksi hoidetaan kalaa? Siksi kun sinä et ongi. Mene onkin, pitämään onkia kädessä. Rauhassa vaan, ihan rauhassa se veto aina, ettei kalaa puttu. Kala puhuu tästä kuvasta. Älä porraa jalkaa. Sitä oppii. Paikataan. Ei, mene sinä ongelle sinne. Tässä liikkuu koko ajan parvia tässä matalassa, niin turha vaihtaa reikkaa, kun meitä on niin monta onkia. Mene onkimaan sinä tuolla Patrikin ongella, kun ei hän mitä? Ongi kerro. Oliko isälle kalaa? Minä kiinni tämän.